vielä, morjesta, morjesta. Saa ja pitää olla kapinallinen. Mut kun kyse on ihmishengistä, niin sit täytyy miettiä tarkkaan. Mä oon kapinallinen tämän musan suhteen. Mä oon basisti. Ja siis soittanut tätä ehkä yhteensä 2 tuntia. Mä en tiedä hölkäsepöläystä basson soitosta, enkä musiikista oikein ylipäätään. Mutta mä nautin tästä rämpyttämisestä ja sen takia mä oon nyt sitä ruvennut tekemään. Mutta samalla tavalla, niin mä en myöskään tiedä tuosta koronahommasta mitään, koska mä en ole virologi. Ja mä haluaisin siitä nyt puhua, koska tässä pääs käymään silleen, että meillä oli tuossa harjoituksia meillä aikaisemmin ja sitten ihan kotiin asti sain tämmöisen vapauden puolesta mielenosoitusflyerin. Ja nyt mun täytyy tähän sanoa, että tää on hengellä leikkimistä käytännössä. Mä oon ennenkin puhunut maskien ja mittakeppien puolesta ja nyt mä haluaisin sanoa, että mä koen, että mun velvollisuus on järjestää samaan aikaan, niin 23. lauantaina, niin maski ja mittakeppi käänteismielenosoitus. Ja mä kutun kaikki sinne mukaan käyttää mun kanssa ja miettii näitä maskeja, miten ne toimii. True filtration, tää on tätä niin kun oikeeta kamaa. Suosittelen tietysti niin kun koneistettua ilmanvaihtoa ja sitten näihin on mahdollista laittaa tuohon uloshengitysventtiiliin, niin kanssa suodatin kankaita, niin me saadaan sitä 2-suuntaista suodatusta siihen. Mä hommasin sitä nyt mielenosoitusta varten, niin 10 kassin näitä huomiosauvoja. Ja tässä on yksi nyt, missä on laser sisällä, niin tää päivävalossa, mutta varsinkin hämärässä näkyy, että huomioarvo niin kun on huomattavasti suurempi. Ja tämmöisen huomionsaavan idis on, että kun sulla on tämmöinen metrin kanki kädessä, niin sun ei tarvii kun ojentaa sitä näin, niin sulla on 2 metrin turvaväli siinä. Ja sä pystyt joka suuntaan tarvittaessa pitämään, mutta se taika, mikä on huomionsaavassa, on se, että silloin kun sulla on tämmöinen käpälässä, niin jengi ei tuu edes 2 metrin, niin kuin 2 metriä lähemmäs. Eli se, tää suositus tästä etäisyydestä toteutuu melkein niin kuin itsestään. Mä oon itse ollut rakennusalalla yrittäjänä 2013 vuodesta, niin mulla on kertynyt kokemusta näiden suojainten käytöstä ja myös mittaamisesta. Millit on tuttu, sentit on tuttu, joskus mennään 0,5 millin tarkkuudella, mutta 2 metrin arviointi on vaikeaa. Etäisyyksiä arvioin muutenkin ilman mittanauhaa, niin tää on semmonen apuväline, mitä mä kaikille suosittelisin sen käyttöön ja sitten myös sitten niin kuin tätä näitä kunnon maskeja. Et mä ymmärrän, että jos ihmisillä on niinku sitä perusmaskia naamalla, niin sitten voi ujostuttaa vähän, jos näyttää taas niinku erilaiselta. Niin kuin silloin, kun tämä koronahomma alkoi, niin vähän ujostutti niinku pitää sitä maskia naamalla, kun ei vielä kellään ollut. Mutta no sitten, kun kaikki rupesi pitämään suurin piirtein, no sitten taas ujostuttaa, kun on ilman sitä maskia. Mutta tätä on niinku turha niinku tehdä sitä asiaa sen vaikeammaksi, eli jos me otetaan tämmöinen kunnon filtteri, niin silloin me ainakin varmistetaan, että me ei saada mitään sisään, ja sitten samalla tavalla voidaan turvata meidän läheisiin. Eli tervetuloa messiin lauantaina 23. maski ja mittakeppi, käänteismielenosoitus. Vapauden puolesta saa osoittaa mieltään, mutta näitä juttuja, etäisyyden hallintaa ja kunnon suojausta, niin ei sovi unohtaa. Ja mä toivon, että te tuutte mun kanssa sinne ja me treenataan etäisyyden hallintaa ja tätä niin kuin kunnon maskin käyttöä. Ja sillä tavalla niin jo ennen kesää, niin eiköhän me saada tässä Suomi nousu. Kiitos ja kumarrus ja nähdään siellä kansalaistorilla.